Haluaisin kovasti. Jos hoidan asian, autatko minua omassani? Selvä. Kato, tässä sulle. Kiitos. Nyt järkätään sun juttu. Mulla olisi tarve. Ai, no tuu jakamaan. Ei tässä kyllä olisi ylimääräistä, kun pitäisi huomiseksikin riittää. Mut kyllä huomiseksi keksitään jotain. Mitä mä sanoin? Nyt ollaan ilman. Onpa hankalaa. Taidamme kaikki kolme olla kusessa. Ikävää, että kävi näin. En voi jäädä. Koittakaa pärjätä.